46-80 Lönnegrenin pisteet ja 17 menee, eli sinne aika häntä päähän. Sitten Venäjältä Anastasia Bosnakova ja hänelläkin sisäänpäin 1,5 volttia taittaen. Siisti hyppy, hyppää nätisti ylös, hyvä taitto, pieni yli ojennusvaiheessa. Venäjähän on ollut ihan johtavia uimahyppymaita, menestynein uimahyppymaan on Venäjä tällä hetkellä. 56-40 ja kuudenneksi. Anastasia Bosniakova kuudes ensimmäisen kierroksen jälkeen. Hyppää eteenpäin 2,5 volttia taittaa ja siinä on tuo tämän kierroksen korkein kerroin, vaikeusaste kerroin 2,6. Ja siinä on hypyn mallia, se on huiman hieno. Kuudes oli vähän ehkä alakanttiin ensimmäisen kierroksen hyppy sijoituksena, mutta nyt sitten Bosniakova näyttää mistä puusta hän on veistetty, erinomainen hyppy. 45,6 ja nousee 16. Anastasia Bosniakova on siis kakkonen kisassa tässä vaiheessa italialaisen Marian Marconin jäljessä kahden kierroksen jälkeen. Ja Bosniakova hyppää tutun taaksepäin 1,5 volttia taittain, jossa siis 2,3 vaikeusastetta, eli suhteellisen helppo hyppy. Ja hienolta se näyttää, helpolta näyttää kaikki, jonka osaa. Ja tämän osaa Bosniakova. Ja näin kolmanneksi menee tässä vaiheessa, eli siellä nyt sitten 20. ja seuraava hyppääjä saa epäonnistua kyllä totaalisesti, jos jää Lönnegrenin taakse. Eli tiputtaa Lönnegrenia ainakin yhden sijaan Anastasia Bosniakova, joka on kolmas kolmen kierroksen jälkeen. Loistohyppy, nyt on sitten pienestä kiinni Lindberg, italialaiset Canjotto, Marconi vai Bosniakova, missä järjestyksessä. No tuskin ehkä Anna Lindbergia ohittaa, mutta italiattariin eroa ei ole niin paljon. Onko kolmas vai neljäs? Neljäs on, eli italialaiset pysyvät hänen edellään. Ja sitten vasta tulee Anastasia Bosniakova, jota ennakoi jo vähän turhaan tuossa edellisen venäläisen kohdalla, eli neljäntenä ennen tätä hyppyä nyt on mahdollisuus mennä jommankumman italiattaren ohi esimerkiksi. Tarvitsisi melkein 5 pistettä enemmän kuin Anna Lindberg, joka sai 61 pistettä. Samoin Canjotto sai 61. Maria Marconi sai 58,5 pistettä, eli tarvitsee 61 pistettä, mutta tästä hypystä sitä ei tule. Se on kyllä sanottava. 2,5 kertoimella Anastasia Bosniakova ei missään tapauksessa kärkikolmikkoon nyt yllä, ei millään. 55 pistettä ja nelonen, kyllä, näin käy.